Bö. Tällä viikolla ajellaan tällaisella Audi Q4 e-tron 45 Land of Quattro mallilla. Oikeastaan vaan siitä syystä, että meidän piti ajaa tuolla Audi Q6, mutta siihen tuli joku vika. En tiedä, liittyykö se nyt jotenkin tähän PPE-alustan lastentauteihin vai hajosko siitä jotain muuta, mutta se nyt sitten peruutui. Mutta nythän meillä sitten on hyvä mahdollisuus tsekata, että onko Q4 tapahtunut tässä 3 vuoden aikana mitään kehitystä. Tässä on nimittäin aika lailla vähän reilu 3 vuotta, kun on viimeksi kokeiltu tätä Q4. Silloin oli myöskin tämä SUV-malli koeajossa ja se oli takaveto. Nyt on siis Quattro, neliveto. Vähän enemmän on tehoa ja vähän on tullut päivityksiä softapuoleen, mutta katsotaan nyt sitten mitä muuta uutta tästä löytyy. Vakuutukset kesäautoille, käyttöautoille, lapsille, kodille ja kaikille muulle tärkeälle osoitteesta pohjantähti.fi/Keski-Suomi. Ulkoa kun aletaan katsomaan, niin eihän siellä mitään ole muuttunut, että sikäli niin kuin hyvin perinteistä linjaa Audi jatkaa ulkonäössä edelleen, että siellä on se semmoinen maskimainen keula, että on selvästi vielä niitä yhteyksiä sinne polttomoottoriautoihin, mikä nyt sitten pikkuhiljaa siitä uudempien mallien myötä alkaa varmasti pienentyä. Valot on ihan passelit tuossa niin kuin yläkulmissa, että mun mielestä tässä on nyt paremmin suunniteltu tuo valojen sijoittelu kuin siinä Q6, koska nämä ei ole niin herkkiä sitten sille loskalle, kun on tuossa vähän ylempänä. Ja matriisivalothan tästä löytyy myöskin ja ne on toiminut kyllä ihan hyvin. Ehkä vähän niin kuin karkea se resoluutio niissä matriisivaloissa, että jossain muissa merkeissä on vähän tarkempi sitten se rajausalue, että välillä näytti vähän, että se oli vähän liian karkea, että se menee vähän niin kuin vastaantulijoiden silmille, että joku taisi vähän väläyttääkin valoja, kun oli vähän kauempana, mutta pääosin niin kuin toiminut tosi hyvin ne valot. No takana ei ole mitään uutta myöskään, sama valopaneeli siellä, ihan samat muodot löytyy joka puolelta. Että ei oikeastaan mitään uutta ulkonäössä, mutta mä oon ymmärtänyt, että Audi-omistajat onkin vähän konservatiivisempia ja pitää tästä perinteisemmästä ulkonäöstä, niin siinä mielessä kaikki edelleen hyvin. No sitten tullaan tänne sisälle. Täällä on nyt tässä yksilössä on sitten tällaiset vaaleat nahkapenkit. Nämä on suhteellisen hyvät istua, siis ajoergonomia on tietysti edelleen hyvä. Tässä on erittäin hyvän asennon saaja, miellyttävä istuu, paitsi että täällä on edelleen manuaalisäädöt tässä penkissä. Nyt puhutaan kuitenkin 70 000 euron yksilöstä kaikilla näillä varusteilla, mutta silti edelleen niin ei ole sähköpenkkejä tässäkään varustelussa. Ja eniten nyt kaipaisin tähän etureunaan vähän korkeutta lisää, että tässä ei ole muuta kuin tämä koko penkin korkeussäätö ja sitten se kulma ei nyt ole oikein miellyttävä sitten tuossa meikäläisen pitkille jaloille. Ja kaikki täällä niin kuin hallintalaitteet on pysynyt samanlaisina, on molemmat 2 viikseä ja sitten 3 vielä tuolla tuonne vakionopeussäätimelle ja sitten on regeneroinnin säätö sitten näistä läpi. Ja ratista löytyy sitten kuljettajan näytön ohjaus täältä vasemmalta puolelta ja sitten radio-ohjaukset tuosta oikealta puolelta. Ja täällä on jonkun verran nyt sit ihan fyysisiäkin painikkeita edelleen, eli toi lämmityslaite on tuossa tommonen oma perinteinen näyttö. Ehkä vähän vanhan näköinen edelleenkin. Tässä keskikonsolista löytyy ajomoodin valinta ja luistoneston poiskytkentä ja siinä on myöskin kamera ja pysäköintiavustimen painikkeet. Ja ajosuunnan valitsin tässä keskikonsolissa. Se tuntuu nyt kyllä jo pikkusen vanhanaikaiselta, että toi ajosuunnan valitsin on tuossa keskikonsolissa. Tämä nyt on tietysti vähän merkeittäin, että Skoda ja Audi on halunnut pitää sen tuossa keskikonsolissa ja sitten taas Cupra ja Volkswagen on sitten täällä oikeassa viiksessä. Mutta ehkä se nyt vähän tuntuu tuossa hankalalta, että kun on tottunut jo tähän ja koko ajan sormi hakee tosta sitä parkkia tai ajosuuntaa. Mutta tosta mä tykkään erityisesti tästä tällaisesta pyöritettävästä kosketusvolumesäädöstä. Eli tässä keskikonsolissa on tällainen pyöreä
muutaman sentin halkasijaltaan oleva mylpyrä, ja sitä kun hivelee sormella tällaisella pyörittävällä liikkeellä, niin siinä saa säädettyä volumea. Sitten voi painamalla sitten laittaa radion päälle tai pois, valita seuraavan kappaleen tai eri aseman ja myöskin mykispyksen. Niin tää on hyvä, koska sä voit hivellä tätä katsomatta tohon. Et jos on ruudulla on tällainen liuutettava, sun on pakko melkein katsoa sitä, ethän sä muuten tiedä missä sormi menee. Mutta tänne voi kyllä ihan huoletta niinku pyöritellä tätä kääntämättä katsetta siihen, niin se on mun mielestä ergonomisesti hyvä. Tuollaiset pyöritettävät jutut, missä on vielä tuollainen selkeä fyysinen reuna, mihin sitten tuntoaistin perusteella voi hakeutua, niin se on kyllä hyvä. No, käyttöliittymässä ei ole kyllä mun nähdäkseni, niin ei ole kyllä tullut mitään uutta. Saattaa olla, että tämä on vähän nopeampi nyt. Se, ainakin siinä viime videossa 3 vuotta sitten valittelin, että se on vähän hidas, mutta nyt ei ole kyllä semmoista havaittavissa. Mutta edelleen tämä grafiikka ei ole kyllä mun suosikki, koska tämä on hyvin tällainen monokromaattinen, varmasti tyylikäs monen mielestä, mutta se ei ole ehkä niin kuin sillä ergonomisesti paras mahdollinen. Ja no, palataan sitten sellaiseen pieneen ärsyttävään puutteeseen tuolla sähköauto-ominaisuuksissa. Mutta ehkä nyt tuosta kartasta niin voisi tai navigoinnista sanoa, että se on kyllä aika kökkö. Siis toi haku on edelleen tosi hankalaa ja siinä ei ole tapahtunut mitään kehitystä. Tässä saa joko haettua ajon aikana, kuljettaja ei voi hakea muuta kuin kirjoittamalla tähän niin käsi tai niin kuin vapaasti kirjoittamalla tähän näyttöön. Se on siis toimii hyvin, siinä ei ole mitään ongelmaa, mutta sitten ihan niin kuin tämän hakukoneen nämä tekstihakujen niin kuin hakusanat, niin tuntuu, että mä en koskaan löydä sitä oikeaa hakusanaa, millä joku kohde pitäisi löytää. Että tällaisen tekoälyn aikakautena niin tuntuu onnettomalle, että sun pitää olla joku just tietynlainen hakusana, että sä löydät vaikka ne Neste MY uusiutuvan latauksen asemat, niin tuntuu välillä ihan mahdottomalta. Mutta palataan siihen tuolla myöhemmässä räntissä sitten. Tietysti tilathan täällä on pysynyt ihan identtisenä ja kaikki koetaulun materiaalit, mutta ehkä nyt täällä on tätä kiiltävää muovia, josta en niin mustaa kiiltävää muovia, josta en niin hirveästi tykkää. Nyt sitten tässä yksilössä on tällainen vähän laminaattimainen puujäljitelmä tuossa koetaulun päällä ja se on vähän nyt tommonen vähän irrallisen oloinen design-palanen tossa. Tää on vähän tällainen rauhaton ja tää ei näytä mun mielestä mitenkään kovin laadukkaaltakaan, että ihan kuin olisi joku kontaktimuovi vedetty tuohon päälle. Mutta varmaan siihen saa nyt sit valittua vähän tasokkaampiakin. Tuntuisi, että tää on jo jäänyt uusimpien trendien, jotka nyt on ehkä vähän sellaisia pehmeämpiä ja semmosia neopreen-kangasmaisempia, niin tää on vähän tällainen kova ja muovinen ja konservatiivinen. Mutta ei siis niinku mitään muutoksia oikeastaan täällä tapahtunut. Ja tilat on edelleen tosi hyvät. Takapenkilläkin on hyvin tilaa edelleen. Siellä on hyvin pituutta, koska nyt tää on täys sähköautoksi tehty tää MEB-alusta, niin ne ominaisuudet näkyy ja hyvät puolet näkyy sitten edelleen hyvin. Ja peräkontista löytyy se vähän reilu 500 litraa käyttökelpoista tilaa ja tässä on nyt tollanen välipohjakin, mutta ei nyt mitään uutta sieltäkään. Ja vetomassaa tässä on 750 kiloa ja tässä nelivetomallissa sitten jarrullisena 1200 kiloa. Ja koko taittuva vetokokku löytyy myös tästä yksilöstä. No sitten ehkä voitaisiin mennä tähän ajettavuuteen, joka on tietysti tässäkin autossa kunnossa, koska kyseessä on nelivetoinen MEB-alustainen Volkswagen Groupin tuote. Ja nythän se on todettu jo monessa autossa, että tämä MEB-alusta on nyt tosi hyvin iskussa ja niin myös Audin osalta. Ja ohjaustuntuma on ihan sopivan napakka, ei kuitenkaan mitenkään liian jäykkä. Että mä nyt en suoranaisesti tästä äkkiseltään huomaa mitään eroa esimerkiksi siihen Cupra Tavaskaan, niin varmasti siellä jotain jousituksen komponentteja on erilaisia. Voisi olettaa, että jousi- tai iskareissa on eroa. Tästä ei muuten löydy sitten säädettävää DCC-iskunvaimennusta just tästä yksilöstä, mikä taas sitten monessa halvemmassa sisarmallissa on sitten jo vähän niin kuin vakionakin, ei nyt vakiona, mutta halvemmissakin versioissa. Mutta ajettavuus on erittäin hyvä ja tykkään kyllä, että toi
luistoneston painike löytyy nyt tästä ihan fyysisenä nappulana, niin sen saa tähän sporttilaan yhdellä painalluksella ja sitten kun painaa pidempään, niin sitten sen saa kokonaan pois. No ei se ihan kokonaan tarvitse silloinkaan mennä, mutta kyllä tällä eilenkin, kun oli vähän pöppöröisempi keli, tuossa tuli lunta aika reippaasti, niin kyllä mä tällä mielelläni lähdin, että bussi jäi pihalle, mutta quattro-kelit, niin silloin ajetaan tietysti quattrolla. Ajettavuus on kyllä kunnossa näissä neliveto MB-alustaisissa ja ehkä nyt siinä mielessä tavallaan tämä quattro kärsii vähän sellaista inflaatiota, koska silloin polttomoottoriaikakaudella niin quattrohan oli niin kuin nelivetoautojen parhaimmistoa, mutta nyt kaikissa alkaa olla hyvä neliveto, nopeasti reagoiva, vielä voisi sanoa varmaankin, että parempi kuin niissä mekaanisissa nelivedoissa ja quattroissa. Et siinä mielessä varmaan nyt vähän kärsii se quattro inflaatiota, mutta edelleen se on todella hyvä. No sitten sähköauto-ominaisuuksista. Tässä on siis se uudempi akku, joka on muutaman kilowatin enemmän, olikohan nyt 79 kilowattia se nettokoko tässä. Tehoa löytyy yllättäen vähän vähemmän kuin kilpasisaruksista, mutta koska tästä löytyy myös se Q450 malli, niin siihen on sitten säästetty ne 340 hevosvoiman tehot ja tässä 45 mallissa on vaan 286 hevosvoimaa, mikä on kyllä ihan riittävästi, että ei tällä niin kuin jalkoihin tarvitse jäädä ja oikein riittävä. Et mä olisin henkilökohtaisesti toivonut, että tuosta ID.Buzz Gargostakin olisi tullut tällainen laimeampi versio, että mä en olisi tarvinnut ihan niitä kaikkia 340 hevosvoimaa, mutta pakkohan se nyt oli ottaa sitten, eihän sille mitään voi. Mutta siis varsin ripeä näilläkin eväillä, että oikein sopiva tämän nelivedon kanssa ja en ole kokenut tässä missään vaiheessa, että teho olisi liian vähän. Sitten yhden polkimen ajoa ei edelleenkään löydy. Löytyy kyllä se säädettävä regenerointi täältä painikkeista. Taitaa olla 4 porrastakin tossa, mutta kun se ei pysäytä, niin sitten jarrulla pitää tehdä tämä viimeinen pysähdys. Kotilataus 11 kilowattia ja pikalatausteho, olikohan 185 oli nyt se teoreettinen maksimi. Ja kävin tuossa kokeilemassakin nyt sitä pikalatausta tuolla uudella Neste Tuuliruusun asemalla, niin käydään katsoa miten siellä meni. No niin, nyt ollaan täällä uudella Nesteen Tuuliruusun uusiutuva latausasemalla ja katsotaan nyt miten Q4 on ladannut. Mä sain sitä lämmitettyä, mutta oli vähän tuskaa. Nyt näyttäisi tulevan 177 ja kattokaa, tälleen pitää niinku auton ladata talvella. Vois se Q6 katsoa vähän mallia, että tälleen pitää talvella ladata, että 170, hyvä, mutta edelleen on ongelmana se, ettei täällä ole sitä esilämmityksen painiketta, vaan nyt pitää tällä navigaattorilla sitten etsiä näitä kohteita. Ja se pitää olla nimenomaan niin kuin merkitty latauskohteeksi, eli jos sä vaan laitat, että Neste Tuuliruusu, niin se, jos ei se näytä, että se on latauspaikka, HPC-latauspaikka, niin silloin se ei lämmitä sitä akkua. Eli täältä pitää löytää vielä niin kuin tämä latausasema kohteeksi, muuten se ei lämmitä. Ja tässä on nyt se ongelma, kun nämä navigaattorit on niin huonoja. Ensinnäkin ne on koko ajan vähän jäljessä siitä, mitä tulee. Nytkin tänne näitä Nesteen asemia tulee koko ajan lisää. Ja se on koko ajan jäljessä. Käsittämätöntä, että miten vaikea voi olla löytää se oikea hakusana, millä se löytyy. Nämä Volkswagen Groupin navigaattorit, niin nämä on ihan täyttä kuraa. Se on ihan tsäkästä kiinni, että löytääkö se just sen latauspisteen, mihin sä oot menossa. Kun sitten taas kun saatat puhelimen ja laitat sinne sanot sille puhelimelle, että tehdään nyt demo tässä. Navigoi Neste Tuuliruusu. Siitä se lähti navigoimaan. Niin, miten tämä on saatu näin uskomattoman vaikeaksi? Jos mä alan tänne nyt sit syöttää tätä kohdetta. Niin tällä se ei vielä löydä. Sulla pitää olla ihan oikein kirjoitettu se. Mitä se löytää täältä? Neste K-lataus. Tuuliruusu. Hidas lataus. Täällä on jossain semmonenkin pömpeli.
Niin tässä on nyt tämä ongelma, minkä takia se painike olisi niin pirun hyvä, kun voisi tietää itse paremmin kuin nämä tyhmät navigaattorit. Niin voisi itse käynnistää sen lämmityksen. Tämä on käsittämätöntä, miten Volkswagen Groupin sisällä on näin erilaisia käsityksiä tästä tulkintoja, että miten tämä homma pitää hoitaa. Et Audin tulkinta on tämä, että käyttäjä itse ei saa tätä lämmitystä käynnistää, koska käyttäjä ei tiedä tätä niin hyvin. Katsotaan nyt vielä, mikä oli tämä. Eli Audi sanoo, että auton softa on niin sanotusti ihmistä viisaampi, ja näin ollen erilliselle esilämmitysnapille ei ole tarvetta. No, onneksi Volkswagenissa se nappi on, ja Skodassa se on. Skodassa sen saa jopa ihan siihen päänäytölle laitettua. Ihan niin kuin yhdellä painalluksella saa sen lämmityksen päälle. Mutta Audilla on vähän tällainen ylimielinen suhtautuminen tähän asiaan, että he tietää paremmin kuin asiakas. Ja sitten taas Skodalla sanottiin nyt tästä Elrockistakin, että me olemme kuunnelleet asiakkaita ja lisänneet tämän tänne näytölle. Miten voi olla näin suuret erot ja uskomaton? Mä oon sanaton. Onneksi tämä Neste MY uusiutuva lataus toimii kuitenkin kuin junan vessa. Eli pikalataus-teho on kyllä nyt kunnossa, varsinkin kun toi akun esilämmitys ja tämä uusi akkukemia on mukana, niin nyt päästään hyviin tehoihin, mutta pienenä huomautuksena, jos ette vielä huomannut tuosta äskeisestä räntistä, niin toi navigaatio on kyllä nyt se heikko lenkki ja sen takia toivoisi vielä sitä manuaalista esilämmityksen käynnistystä tästä käyttöliittymästä. Että se on kyllä nyt selvä puute. Et siitä kyllä miinusta nyt tulee Audille, että pikkusen on semmoinen ylimielinen asenne tähän, että kumpi tietää paremmin, käyttäjä vai autotehdas. Ideaalimaailmassa ajatus on tietysti ihan hyvä, että käyttäjälle kaikki olisi helppoa, mutta kun me ei eletä ideaalimaailmassa, vaan täällä on tällaisia epäjatkuvuuskohtia, joiden yli pitäisi päästä sitten näillä tällaisilla vähän manuaalisemmilla toiminnoilla. No sitten voidaan puhua hetki hinnoista ja tämän Audi Q445 e-tron Land of Quattro Plus. Lähtöhinta 58 990, teho 286 hevosvoimaa. Eli siihen on sitten lisätty vielä noin 10 tonnilla varusteita ja tämän yksilön kokonaishinta on 70 220 €. Ja tähän on nyt varusteena sitten ulkoväri, nahkasisusta, jatkoturva, alumiinivanteet, vetokoukku, matriisivalot, vähän äänijärjestelmää, tumennettua ikkunaa. Kyllä mä nyt jos vertaan tuohon Cupra Tavascaniin, joka oli tässä ihan hiljattain koeajossa, niin sen loppuhinta oli siinä 60 nurkilla ja siinä oli kyllä mun mielestä paremmat varusteet. Erityisesti jäänyt kaipaamaan tässä yksilössä niitä sähkösäädettäviä penkkejä, että vähän nyt säädöt loppu kesken tässä. Plus, että siinä Cuprassa on myös enemmän tehoa. Että tässä nyt maksetaan tästä brändistä sitten enemmän hintaa ja silti saadaan vähemmän ominaisuuksia. Sitten saa mennä tietysti sinne Audi-tiskille siellä huolloissa ja ongelmatapauksissa, että ilmeisesti se palvelu on siellä parempaa. Ja nyt täytyy sitten sanoa, että mullakin on ollut monenmerkkisiä autoja tässä mun autoiluhistorian aikana. On ollut Pösöä, Citicaa, Fordia, Teslaa, Mersua, Seattia, Volkswagenia, Rellua, mutta mulla ei ole kertaakaan Audia. Ja mä oon aina kokenut Audi jotenkin hiukan ylihintaisena niihin ominaisuuksiin nähden. Ja sama fiilis jatkuu nyt edelleen tässäkin, että tällaiselle keskiluokkaiselle insinöörille niin tää ei nyt jotenkin iske. Mä ymmärrän kyllä, että moni tää iskee. Mä huomaan sen heti, kun mä tietyille kavereille kerron, että mulla on Audi, niin heti heidän kiinnostus herää jo pelkästä Audi-sanasta. Mulla on Audi sähköauto koeajossa. Ahaa, no voitaisko käydä katsomassa ja onneksi on tavallaan sitä merkkiuskollisuutta ja onneksi on erilaisia autoja erilaisille ihmisille, että kaikkien ei tarvitse ajaa volkkareilla tai seateilla, että löytyy jokaiselle jotakin. Mutta siis teknisesti tämä auto on aika hyvässä iskussa. Tämä ei ole vielä nyt täydellinen sähköauto,
ominaisuudet nyt tässä MEB-alustassa on kunnossa, niin kuin on jo moneen kertaan todettu, että väittäisin, että tämä voi olla vielä jopa parempi kuin se uusi PPE-alusta, joka on vielä lasten tauteja saattaa olla, että tämä on nyt jo ollut monta vuotta testeissä kuluttajilla, niin silloin tämä alkaa olla jo hioutunut hyväksi. Ja tässä on kyllä todella varma valinta. Tästä on lastentaudit jo karsittu pois. Ja niin kuin sanottu, niin tämä on todella mukava matka-auto. Tällä on mukava ajella pidempääkin reissua. Ehkä vielä kun ne penkin säädöt sais kohdalleen, sitten olisi kaikki hyvin. Pari juttua unohtu sanoa, nimittäin kulutus tietysti aika oleellinen osa sähköauton ominaisuuksia. Ja tässä on nyt ollut pitkäaikainen muistipaikka, niin sanoo 21,9. Tämä on nyt 3,500 kilometrin ajalta, eli koko tämän auton historian ajalta. Ja nyt sitten mitä mä oon ajellut, niin siinä se on ollut 22 ja 26 välillä. Nyt on ollut siis ihan kunnon talvikeliä, pakkasta ja viileitä, että sikäli tällainen lyhyt ajo tietysti kuluttaa enemmän, kuin joudutaan lämmittämään koko ajan autoa sisustaa tai ohjaamoa tai akkua, niin silloin kuluu enemmän. Mutta sitten pidempää reissua, jos tekee, niin varmasti sen 350 kilometriä pääsee kyllä näillä eväillä. Sitten toinen juttu, ehkä vähän kuulettekin, mutta tuolta kuuluu aika voimakas tollainen keinotekoinen moottoriääni. Kuunnellaan hetki. Ja se on myös aika voimakas tuolla ulkopuolella. Siis se äänigeneraattori on ulkopuolella, mutta se kantautuu tänne sisällekin. Se on jopa vähän ärsyttävä ja mä en ole ainakaan täältä löytänyt valikoista mistä sen saisi hiljennettyä. Et se ei, mun käsittääkseni se ei tule takakaiuttimista, vaan se tulee sieltä ulkoisesta äänigeneraattorista, joka on siellä takana auton alla. Mutta mun mielipiteellähän ei ole mitään väliä. Käy koeamassa tämä auto ja totea itse, että voisiko tämä olla sulle hyvä ja ootko sä valmis maksamaan Audi-brändistä enemmän kuin näistä sisarmalleista Skodalla, Volkswagenilla ja Cupralla. Mut käy kommentoimassa, käy tykkäämässä videosta ja jos et ole vielä tilannut kanavaa ja mä olen ymmärtänyt, että osa katsojista ei ehkä halua tai osaa liittyä YouTuben käyttäjäksi eli rekisteröityä käyttäjäksi, niin mä kyllä suosittelen, että liitytte YouTubeen, teette käyttäjätunnukset sinne ja käytte tilaamassa, koska siitä on kyllä teille etujakin, että nyt tässä on tulossa esimerkiksi, tai no nyt on varmaan ollutkin jo, on ollut esimerkiksi arvontaa tilaajille ja muuta ihan rahanarvosta etua ja sitten se taas auttaa myöskin näiden kanavien tekijöitä, kun voi esittää, että levikki on laajempi. Mutta hei, käy tilaamassa, palataan seuraavaan sähköautovideolla. Böi böi. Sitten vielä yksi itkun aihe, niin nyt mä näen tästä latausvalikon, mutta mä en näe, että paljonko sieltä tulee nyt tällä hetkellä tehoa. Mä näen vaan, että 40 minuuttia tää kestää. No ilmeisesti Audi-kuskien ei tarvi ymmärtää tekniikasta mitään. Ei myöskään täällä latausvalikossa näy tämänhetkistä tehoa. No onneksi on kuitenkin sitten Kempower, joka tarjoaa tällaisen QR-koodilla avattavan nettisivun, josta sä näet tämänhetkisen tehon ja näet myös tämän latauskäyrän. Niin miksei tällaista nyt sitten voi laittaa joka autoon? Tää on kans vähän käsittämätön. Mä ymmärrän, että kaikki ei sitä tarvi eikä haluu, mutta sitä voi olla myös käyttämättä. Mutta ne, jotka haluu, niin ei saa sitä, jos ei sitä ole siellä autossa. Kyllä minä niin taas mieleni pahoitin.